Alrighty then. It's Boozy in the house, motherfucker, yeah. Shit. Mitä vittuja on AP ja mulla on paljon naisia, sekä suomalaisia että ulkomaisia. Mut tykkään ehkä enemmän miehistä, niitä löytyy aina useampi mun kiesistä. Ootin eilen meillaan poskee, en halus oikeastaan naisin enää koskee. Ja mitä tulee rimiin, ne menee biittiin. Lopputulos on maukas niinku mandariini. Yeah. Tutkija oon ja tunnen Kalle Koon delfiinejä. Nussin vieti näiden kanssa Jussin persen karva ja lasten tarha. Siin on oikeastaan tällaisen pedari paska, mielen sisältö harva. Aaperäpit on paskoe, silloin varmaan tatskoe. No ei kyllä se oo, vittu ok. Te vitu jäästä settiin, et parempaa saa vaivaletti. Kahlat läpi puol netti, kun mä metsästän ketti. Vedän bisse komerossa, ku ei oo muutakaan. Päivän koho kohta vehen paska postata. Mutta enpä hän oo lammas taikka inti käyny. Voi aamu yöstä tuntee snadisti ylemmyyttä. On oman elämäni herra, tee mitä haluun. Totus kerran viikos pois kämpästä pois valu. Vanhemmat ei enää tunne kassa, ne ei tie sano päivää. Ei elämässä vittu ole huolen häipää. No joo vittu, nyt tulee paska räppi vinku. Vois sulle homo AP, läski hindu. Joten voisit painottaa sinne mistä ikinä tutka. Paskot varmaan kontalleen ku et kykene muuhunkaan. Vittu satana, homo huora sintti. AP rinnalla kalpene vähän isompiikin hinti. Anna mulle tää, mä revin sun pään irti. Voimafantasiat valloillaan sit yli laudalle kiitti. Mä en oo koskaan saanut tussuu. 30-vuotias velho, nyt kelpais vaikka tuksu. Postilaatikosta tuli yhtäkkiä kutsu homobileisiin, se olis aika luksust.